Kaikki aloitettiin ihan perusliikkeestä. Eri voi näyttää vaikka ensin ihan peruspunnerruksia, tämmöinen street workoutin perusliike, mitä me ollaan tehty ja mistä kaikki muutkin voi aloittaa. Ja sitten tuolla telineillä Asas näyttää teille ihan perusneuvonvetoliikkeen. Näki sellaisen videon netissä, missä tehtiin palomiespunnerus, eli masalla kuinka moni näin tuttu saa viitata. Piti kehitellä taas vähän lisää haastetta omiin treeneihin ja nähtiin videoita, missä jengi teki tosi hienon näköisiä sellaisia staattisia eli pitoliikkeitä. Ensimmäisenä Asas näyttää etuhaan eli front levelin. Ja sitten kaikkien brassailijoiden lempiliike, ihmislippu human flag. Come on! Ryhmä varsinkin käsiä pystyssä. Ja Edi näyttää malliesimerkin siitä. Sitten me haluttais vielä ihan pikaisesti näyttää teille loppuun, että mitä kaikkea me tänä päivänä osataan. Meillä on kaikilla vähän omanlainen tyyli ja näytetään tossa tällainen pieni freestyle-osuus. Come on, Ed, nice. Ja nyt vois pistää sen toisen biisin. Mä tulen ensi vuonna sitten taas papparikisaa mukaan. Tänään päivällöiseen! Oli hommi! Loistavaa! Go, bro! Stars Finland Street Workout-ryhmä demo-esitys. Ja he käyttää hyväkseen näitä Lapsetin telineitä, ulkoliikuntatelineitä, joita löytyy ihan ympäri Suomen erilaisista ulkoliikuntapaikoilta. Eli tätä Street Workoutia voi myös pääkaupunkiseudun lisäksi harrastaa muuallakin Suomessa näitä Lapsetin telineillä. Hyvä yleisö, annetaan isot aplodit Stars Finland! Mieletöntä puhua! Yeah, buddy!
Ja näihin musiikkeihin on hyvä lähteä sitten valmistautumaan meidän toiselle kierrokselle ja mennään myöskin lämpimiin tunnelmiin, nimittäin kyseessä on Sport Bikini-kategorian toinen kierros. Mieletöntä! Mä jotenkin ihan niinku hengästyin tässä katsoessa. Tää tuli kädet märäksi tässä, mutta